Oppitunti 1. Nauti hetkestä. Olet oikeassa. Minun pitäisi todella keskittyä nauttimaan nykyhetkestä enemmän. Täysin. Epävarmuuden hyväksyminen voi tuoda niin paljon iloa elämäämme. Tulevaisuutta koskeviin huoliin on kuitenkin helppo tarttua. Kyllä, mutta nykyhetkessä eläminen antaa meille mahdollisuuden kokea kaiken täysin. Huomaan, että kun teen niin, tunnen oloni paljon onnellisemmaksi ja tyytyväisemmäksi. Täsmälleen. Jokaisella hetkellä on oma kauneutensa, joka odottaa arvostusta. Taidan alkaa harjoitella mindfulnessia auttaakseni pysymään maassa. Kuulostaa ihanalta idealta. Mindfulness voi todella parantaa jokapäiväistä elämääsi. Odotan innolla, kuinka tämä näkökulman muutos muuttaa näkemystäni. Oppitunti 2. Jännityksen lievitys. Olen samaa mieltä. Harjoittelu on erinomainen jännitteiden lievittämiseen ja mielialan kohoamiseen. Kyllä, se todella auttaa puhdistamaan mieltä ja vähentämään stressiä. Harjoittelen myös syvähengitystekniikoita, ne tekevät ihmeitä minulle. Se on upea idea. Syvä hengitys voi olla niin rauhoittavaa. On hämmästyttävää, kuinka yksinkertaisella asialla voi olla näin positiivinen vaikutus. Täysin. Harjoittelun yhdistäminen mindfulness-tekniikoihin on tehokasta. Huomaan, että se auttaa minua pysymään keskittyneenä ja tasapainossa koko päivän. Minun pitäisi myös alkaa sisällyttää syvä hengitys rutiiniini. Kannattaa ehdottomasti kokeilla. Kannustetaan toisiamme pysymään terveinä. Oppitunti 3. Tarkennustekniikat. Huomaan, että puhelimen sammuttaminen auttaa minua pysymään keskittyneenä. Täsmälleen. Häiriöt voivat vaikeuttaa tehtäviin keskittymistä. Kyllä. Haluan myös työskennellä rauhallisessa paikassa paremman tuottavuuden vuoksi. Se on hieno lähestymistapa. Rauhallinen ympäristö voi parantaa keskittymistä. Olen huomannut, että saan paljon enemmän aikaan, kun rajoitan häiriötekijöitä. Sama täällä. On hämmästyttävää, kuinka paljon selkeyttä saamme hiljaisessa tilassa. Sitoudutaan tukemaan toisiamme keskittymisen ylläpitämisessä. Haluaisin sen. Yhdessä voimme luoda tuottavan ilmapiirin. En malta odottaa, kuinka paljon saavutamme uusilla strategioillamme. Oppitunti 4. Huollon pettymykset. Hei Anna, sain juuri tietää, että museo suljetaan huollon vuoksi tänään. Oi, se on pettymys. Odotin innolla vierailua. Sama täällä. Tiedätkö milloin se aukeaa uudelleen? Uskon, että sen pitäisi avata uudelleen ensi viikolla, mutta tarkistan vielä. Siitä olisi apua. Onko olemassa vaihtoehtoisia paikkoja, joita voisimme tutkia? Kyllä, lähellä on uusi taidegalleria, joka juuri avattiin. Tuo kuulostaa mielenkiintoiselta. Millaisia näyttelyitä heillä on? Niissä on paikallisten taiteilijoiden nykytaidetta. Kuulostaa jännittävältä. Suunnittelemme vierailemaan sen sijaan. Oppitunti 5. Ostokset älypuhelimissa. Hei Anna, harkitsen uuden älypuhelimen hankkimista. Hei John, kuulostaa jännittävältä. Tarkistan ne myöhemmin. Tiedätkö kauppoja, jotka myyvät laajan valikoiman älypuhelimia? Kyllä, keskustassa on suosittu elektroniikkakauppa.
Olen kuullut, että heillä on myös hyvä asiakaspalvelu. He tekevät. Lisäksi heillä on usein uusimmat mallit varastossa. Se on täydellinen. Haluan vertailla useita eri merkkejä. Hyvä idea. On tärkeää valita sellainen, joka sopii tarpeisiisi. Täsmälleen. Muistan myös lukea joitain arvosteluja. Oppitunti 6. Taitojen esittely. Vau, sinun täytyy olla todella lahjakas. Aiotteko esitellä täytänne? Kiitos. Harkitsen pääseväni osan teoksistani paikalliseen näyttelyyn. Se kuulostaa hämmästyttävältä. Se on loistava tapa jakaa taidettasi muiden kanssa. Kyllä. Haluan innostaa muita ja olla yhteydessä muihin taiteilijoihin. Uskon, että työsi ansaitsee nähdä laajemman yleisön. Arvostan rohkaisua. Se todella motivoi minua ottamaan sen askeleen. Sitä kannattaa ehdottomasti jatkaa. Taiteella on ainutlaatuinen tapa tuoda ihmisiä yhteen. Olen samaa mieltä. Tuetaan toisiamme luovissa pyrkimyksissämme. Täysin. En malta odottaa, että pääsen näkemään taideteoksenne. Oppitunti 7. Tiede hauskaa. Vau, kuulostaa jännittävältä. Miten sait tulivuoren purkautumaan projektillesi? Se oli oikeastaan aika yksinkertaista. Käytin ruokasoodaa ja etikkaa purkauksen aikaansaamiseksi. Se on klassinen kokeilu. Lisäsitkö erityisiä yksityiskohtia saadaksesi sen näyttämään realistisemmalta? Kyllä. Maalasin tulivuoren ja lisäsin punaista elintarvikeväriä laavaa simuloimaan. Se on niin luovaa. Voin kuvitella, kuinka vaikuttavalta se näytti mielenosoituksen aikana. Se oli ehdottomasti hitti. Kaikki rakastivat sen purkamisen katsomista, ja oli niin hauskaa selittää sen takana olevaa tiedettä. Lyön vetoa. On aina hienoa, kun oppimiseen liittyy vähän jännitystä. Täsmälleen. Sellaiset osallistuvat projektit tekevät tieteestä paljon nautinnollisempaa. Olen samaa mieltä. Se on täydellinen tapa herättää kiinnostus uusien asioiden oppimiseen. Oppitunti 8. Historialliset tapahtumat. Tiesitkö, että ylämaalaiset pakotettiin jättämään kotinsa, kun he kapinoivat kuningasta vastaan vuonna 1745? Kyllä, se on niin merkittävä ajanjakso historiassa. Taistelu itsenäisyydestä on aina kiehtovaa oppia. Täysin. On mielenkiintoista nähdä, kuinka heidän toimintansa muovasivat tulevaisuutta. Oikein. Heidän päättäväisyytensä vastoinkäymisissä on todella innostavaa. Se todella on. Mutta on surullista, että niin monet joutuivat siirtymään konfliktin seurauksena. Kyllä, historia näyttää meille usein uhraukset, joita ihmiset tekevät uskomustensa ja vapauksiensa puolesta. On tärkeää muistaa nämä tapahtumat ja niiden vaikutukset tämän päivän yhteiskuntaan. Ehdottomasti. Menneisyytemme ymmärtäminen auttaa meitä rakentamaan parempaa tulevaisuutta. Täsmälleen. Voimme oppia arvokkaita opetuksia niiltä, jotka olivat ennen meitä. Oppitunti 9. Varausasetukset. Minulla ei oikeastaan ole suosikkihotellia, mutta tarkistan yleensä arvostelut ennen varauksen tekemistä. Se on fiksu lähestymistapa. Arvostelut voivat tarjota arvokkaita oivalluksia. Kyllä. He auttavat minua arvioimaan palvelun ja tarjottujen mukavuuksien laatua. Täysin.
On myös hyödyllistä tietää, mitä aiemmat vieraat ovat kokeneet. Olen samaa mieltä. Asun mieluummin paikassa, josta saa hyvää palautetta. Sama täällä. Se helpottaa huomattavasti päätöksentekoprosessia. Lisäksi haluan etsiä paikkoja, jotka sisältävät aamiaisen tai muita etuja. Ehdottomasti. Nuo pienet lisät voivat todella parantaa oleskelua. Tehdään lista siitä, mitä haluamme hotellilta seuraavaa matkaamme varten. Oppitunti 10. Paistopannun ihmeet. Uskon, että voimme keskustella erityisistä tehtävistä, jotka meidän on suoritettava tässä projektissa. Kyllä, se on hyvä idea. Meidän on määriteltävä odotetut tulokset selkeästi. Täysin. Selkeä suunnitelma auttaa meitä pysymään tiellä ja saavuttamaan tavoitteemme. Täsmälleen. Se auttaa myös delegoimaan tehtäviä tehokkaasti tiimin kesken. Varmasti. Kun kaikki tietävät vastuunsa, työnkulku paranee. Ja se minimoi sekaannusta, joka voi johtaa virheisiin. Oikein. Viestinnän pitäminen avoimena on myös menestyksen kannalta ratkaisevaa. Ehdottomasti. Säännöllinen sisäänkirjautuminen voi pitää kaikki linjassa ja motivoituneena. Olen samaa mieltä. Piirretään suunnitelmamme ja jaetaan tehtävät sen mukaisesti. Oppitunti 11. Paistinpannun ihmeet. Oletko koskaan huomannut, kuinka monta eri kokoista ja muotoista uunipannua on? Täysin. On kiehtovaa nähdä, kuinka jokainen voi muuttaa reseptin lopputulosta. Eikö? Esimerkiksi pyöreän kakkuvuon käyttäminen neliön muotoiseen kakkuvuokaan voi saada suuren eron esillepanossa. Eikä unohdeta materiaaleja. Jotkut ovat tarttumattomia, kun taas toiset on valmistettu lasista tai metallista. Täsmälleen. Jokaisella materiaalilla on omat ainutlaatuiset ominaisuudet, jotka vaikuttavat paistoaikaan ja lämmön jakautumiseen. Rakastan kokeilla erilaisia pannuja nähdäkseni, kuinka ne vaikuttavat suosikkiresepteihini. Minä myös. Aivan kuin aivan uusi leivontamaailma avautuisi oikealla pannulla. Ja on niin hauskaa nähdä, kuinka yksinkertainen muutos voi nostaa annoksen jotain erikoista. Lisäksi niiden ostaminen on aina seikkailu, on vain niin paljon mistä valita. Oppitunti 12. Kaupungin muutokset. Tämä kaupunki on kohdannut aiemmin haasteita, kuten rikollisuutta, köyhyyttä ja rodullisia konflikteja. Kyllä, on valitettavaa, kuinka nämä ongelmat voivat vaikuttaa yhteisöihin syvästi. Kaupunki on kuitenkin viime aikoina kukoistanut, mikä on toiveikas merkki. Se on mahtavaa kuulla. Talouskasvu voi parantaa elämänlaatua. Täsmälleen. Kun ihmisillä on työpaikkoja ja vakautta, se voi vähentää rikollisuutta merkittävästi. Kyllä, ja se voi myös edistää asukkaiden yhteisöllisyyden ja yhteenkuuluvuuden tunnetta. Täysin. On rohkaisevaa nähdä ponnisteluja näiden ongelmien ratkaisemiseksi. Olen samaa mieltä. Positiivinen muutos vie aikaa, mutta sitä kannattaa juhlia, kun se tapahtuu. Kyllä, ja on tärkeää jatkaa edistymistä ja osallisuutta yhteiskunnassa. Oppitunti 13. Hernioiden ymmärtäminen. Tiesitkö, että tyrät korjataan usein kirurgisilla toimenpiteillä? Kyllä, olen lukenut, että tyrä syntyy, kun vatsan seinämässä on repeämä tai heikkous. Täsmälleen. Se sallii sisäelinten työntämisen läpi, mikä voi olla melko epämukavaa.
Se kuulostaa kipeältä. Kuinka lääkärit yleensä korjaavat tyränleikkauksen aikana? Yleensä he käyttävät verkkomateriaalia vahvistamaan aluetta ja estämään sen toistumisen. Tuossa on järkeä. On kiehtovaa, kuinka lääketieteellinen tekniikka on kehittynyt näiden sairauksien hoidossa. Täysin. Monet ihmiset toipuvat nopeasti ja voivat palata normaaliin toimintaansa pian sen jälkeen. Se on hienoa kuulla. On tärkeää, että yksilöt saavat asianmukaista hoitoa terveydelleen. Kyllä, ja tyrän merkkien ymmärtäminen voi auttaa ihmisiä hakemaan apua nopeammin. Oppitunti 14. Donut Delights. Oletko koskaan ajatellut, että vaikka donitsista reitetyt reijät voidaan myydä erikseen? Kyllä. On mielenkiintoista, että niistä pienistä palasista voi tulla eräänlainen minimunkki. Täsmälleen. Niitä kutsutaan usein donitsireiksi, ja ne voivat olla yhtä herkullisia. Rakastan sitä. Se on loistava tapa vähentää jätettä ja tarjota asiakkaille enemmän herkkuja. Täysin. Se on älykästä markkinointia. Ihmiset nauttivat eri makujen ja kokojen kokeilemisesta. Kyllä, ja nuo minimunkit voivat olla täydellisiä nopeaksi välipalaksi tai jälkiruuaksi. Varmasti. Minusta on hauska nähdä, kuinka luovia leipurit voivat olla tuotteidensa kanssa. Ehdottomasti. Ja se lisää vaihtelua menuun, mikä pitää asiakkaat palaamaan. Olen samaa mieltä. Seuraavalla kerralla minun täytyy kokeilla munkkien reikiä tavallisten munkkieni kanssa. Oppitunti 15. Perheaktiviteetit. Kuinka monta aikuista ja lasta on mukana piknikillä? Mukana on 2 aikuista ja 1 lapsi. Kuulostaa kivalta porukalta. Olisi hienoa saada kaikki yhdessä. Kyllä. Lapset antavat aina erityistä energiaa tapaamisiin, vai mitä? Täysin. Heidän jännityksensä tarttuu ja tekee kaikesta nautinnollisempaa. Varmasti. Meidän pitäisi suunnitella aktiviteetteja, joihin kaikki voivat osallistua. Olen samaa mieltä. Pelit, kuten frisbee tai metsästys, voivat olla hauskoja kaiken ikäisille. Kyllä. Laitetaan mukaan myös herkullisia välipaloja kaikkien nautittavaksi. Ehdottomasti. Hyvä ruoka on onnistuneen piknikin edellytys. Oppitunti 16. Kulinaariset herkut. Loistava valinta. Rannat ja keittiö ovat maailmankuuluja. Kyllä. Olen kuullut niin paljon tuoreista merenelävistä ja paikallisista herkuista. Täysin. Se on täydellinen kohde ruoan ystäville. En malta odottaa, että pääsen kokeilemaan kuuluisia ruokia ja kokemaan paikallisia makuja. Täsmälleen. Jokaisella alueella on omat ainutlaatuiset kulinaariset perinteensä. Kyllä. Paikallisissa ravintoloissa syöminen antaa meille makua kulttuurista. Varmasti. Lisäksi rannan tunnelma tekee siitä vieläkin nautinnollisempaa. Olen samaa mieltä. Ruokailu merinäköalalla kuulostaa unelmalta. Tehdään lista maistuvista ruuista ennen lähtöä. Oppitunti 17. Vapauden kaiku. Tiesitkö, että orjuus Kuubassa päättyy virallisesti vasta 1880-luvulla? Se on aika järkyttävää ajatella. Se todella on. Tarkoitan, kun otetaan huomioon kuinka kauan ihmiset ovat taistelleet vapauden puolesta,
tuntuu kuin se olisi vasta eilen. Juuri senkin jälkeen monet ihmiset kohtasivat edelleen merkittäviä haasteita. Tällaisen synkän historian vaikutus pysyy. Kyllä, ja on sydäntä särkevää tajuta, että miljoonat ihmiset Pohjois-Amerikassa ovat edelleen nykyajan orjuuden loukussa. Se on järkyttävä ajatus. Se on kuin menneisyyden varjo, joka kieltäytyy haalistumasta kokonaan. Täysin. Koulutus ja tietoisuus ovat ratkaisevan tärkeitä, jos haluamme torjua näitä ongelmia tehokkaasti. Olen samaa mieltä. Jos ymmärrämme historiaamme, voimme ymmärtää paremmin vapauden ja ihmisoikeuksien tärkeyttä. Oikein. Ja on erittäin tärkeää, että jaamme nämä tarinat, jotta tulevat sukupolvet ovat tietoisia kamppailuista ja voitoista. Kyllä, tarinankerronta voi olla voimakas muutoksen työkalu. Se yhdistää ihmisiä ja innostaa toimintaan. Oppitunti 18. Ulkoilu. No, voit kokeilla vaellusta. Lähellä on kauniita polkuja. Se kuulostaa hämmästyttävältä. Rakastan luonnossa olemista ja liikuntaa. Kyllä. Vaellus on loistava tapa nauttia ulkoilusta ja pysyä aktiivisena samanaikaisesti. Täysin. Lisäksi näkymät polun huipulta voivat olla henkeä salpaavat. Varmasti. On aina palkitsevaa päästä huipulle hyvän vaelluksen jälkeen. Kyllä. Onko sinulla suosikkipolku mielessäsi? Kyllä minä. Siellä on polku, joka johtaa upeaan vesiputoukseen. Meidän pitäisi ehdottomasti tarkistaa se. Se kuulostaa täydelliseltä. Suunnitellaan päiväretkit tutkiaksemme sitä yhdessä. Olen innoissani. Siitä tulee hauska seikkailu täynnä kauniita maisemia. Oppitunti 19. Uimahousujen ostokset. Eli oletko valmis kesään? Olen parhaillaan metsästämässä uusia uimahousuja. En vielä, etsin edelleen täydellistä asua. Entä sinä? Haluan jotain, joka on sekä tyylikäs että mukava, tiedätkö? Joskus on vaikea löytää sopivaa istuvuutta. Oi, ymmärrän sen täysin. Haluan, että uima-asuni näyttävät hyvältä, mutta myös tuntuu hyvältä uidessani. Täsmälleen. Ja mielestäni kirkkaat värit ovat tämän vuoden tapa. Mitä mieltä olette? Rakastan kirkkaita värejä kesään. He todella antavat julkilausuman ja vangitsevat kauden hauskan hengen. Varmasti. Ehkä voimme käydä yhdessä tutustumassa joihinkin liikkeisiin ja auttaa toisiamme löytämään parhaat vaihtoehdot. Kuulostaa hauskalta idealta. Soppailu on aina mukavampaa ystävän kanssa. Ehdottomasti, ja voimme napata jäätelöä jälkeenpäin juhlimaan uusia löytöjämme. Oppitunti 20. Kylpyhuoneen perustarvikkeet. Huomasin juuri jotain outoa kylpyhuoneessa. Ei ole kylpytuotteita, kuten samppoo ja hoitoaine. Todella. Se on outoa. Miten kylpyhuone voi olla ilman näitä välttämättömiä? Tiedän, eikö? Se tuntuu vähän keskeneräiseltä. Luulen, että jotkut saattavat vain tuoda omansa. Se on järkevää, mutta silti on yllättävää, että se puuttuu. Mitä yleensä teet tällaisissa tilanteissa? No, yleensä pakkaan matkakokoisen version suosikkituotteistani varmuuden vuoksi. Älykäs liike. Minunkin pitäisi alkaa tehdä sitä. Aina on parempi valmistautua. Varmasti. Ja se säästää sinut epämukavilta hetkiltä,
kun tarvitset jotain. Täsmälleen. Tarkoitan, kuka haluaa olla ilman suosikkishampoaan. Ei kukaan. Tehdään tarkistuslista seuraavaa matkaa varten varmistaaksemme, ettemme unohda mitään. Oppitunti 20. Taistelu tuulta vastaan. Kävelin kadulla ystäväni kanssa aiemmin, ja meillä oli vaikeaa tuulta vastaan. Se kuulostaa haastavalta. Oliko se todella niin vahva? Kyllä, tuntui, että tuuli työnsi meidät takaisin jokaisella askeleellamme. Vaa! Se voi olla melkoista harjoittelua, kun yrittää kävellä suoraan näissä olosuhteissa. Täsmälleen. Päädyimme nauramaan, kuinka naurettavalta meidän on täytynyt näyttää kamppaillessamme sitä vastaan. Se teki ainakin ikimuistoisen kokemuksen. Joskus pienet haasteet voivat olla hauskoja. Totta. Ja se on hyvä muistutus arvostaa rauhallisempia päiviä, eikö niin? Täysin. Pieni tuuli on mukavaa, mutta kova tuuli voi olla uuvuttavaa. Ensi kerralla katson ehdottomasti sään ennen lähtöä. Oppitunti 22. Ruokakaupan navigointi. Hei, tiedätkö missä säilykkeet ovat? En näytä löytävän niitä. Uskon, että ne ovat käytävässä 7, aivan papujen vieressä. Kiitos vinkistä. Näytän aina eksyneen tähän kauppaan. Se voi olla hämmentävää, varsinkin kun selata käytäviä on niin paljon. Kyllä, ja joskus merkit eivät myöskään ole kovin selkeitä. Täsmälleen. Hieman enemmän selkeyttä auttaisi paljon ostajia. Varmasti. Yleensä kuljen ympäriinsä, kunnes löydän tarvitsemani. Se on suhteellista. Ehkä meidän pitäisi seuraavalla kerralla tehdä ostoslista. Hieno idea. Lista pitäisi meidät varmasti keskittyneinä ja säästäisi aikaa. Oppitunti 23. Kulttuurinen herkkyys. Olen huomannut, että mikä saattaa näyttää töykeältä yhdessä kulttuurissa, voi olla hyväksyttävää toisessa. Tämä on erittäin mielenkiintoinen havainto. Kulttuurierot voivat olla hyvinkin syvällisiä. Kyllä, ja on tärkeää olla tietoinen näistä eroista väärinkäsitysten välttämiseksi. Täysin. Pieni ele yhdessä kulttuurissa voi olla loukkaavaa toisessa. Oikein. Siksi eri kulttuureista oppiminen on niin arvokasta. Täsmälleen. Se auttaa meitä kommunikoimaan paremmin ja olemaan kunnioittavampia. Lisäksi se avaa mielemme uusille näkökulmille ja ajatuksille. Ehdottomasti. Rakastan keskustelua kulttuurisista vivahteista, se on niin valaisevaa. Minä myös. Se rikastuttaa kokemuksiamme varsinkin matkoilla. Oppitunti 24. Laadun varmistus. Tiesitkö, että kaikenlaisten viljan, hedelmien, vihannesten, marjojen ja eläinten laatu on testattu? Todella. Se on melko laaja prosessi. Miten se toimii? He varmistavat, että kaikki täyttää turvallisuusstandardit ennen kuin se saapuu kuluttajille. Se on lohduttavaa. On hyvä tietää, että meillä on järjestelmä, joka suojelee meitä. Kyllä. Laadun tarkastukset auttavat ylläpitämään elintarvikehuoltomme eheyttä. Se on järkevää, varsinkin kaikkien kuulemiensa ruokamuistutusten kanssa. Täsmälleen. Testaus auttaa estämään ongelmia ennen kuin niitä syntyy.
ja se on erittäin tärkeää kansanterveyden ja turvallisuuden kannalta. Ehdottomasti. Meidän tulee arvostaa työtämme varmistaaksemme, että ruokamme on turvallista. Oppitunti 25. Luovia säilytysideoita. Ehdottomasti. Säilytysastiat, hyllyt ja huonekalut, joissa on piilosäilytys, ovat loistavia ratkaisuja. Kyllä. Ne maksimoivat tilan ja auttavat pitämään asiat järjestyksessä ja saatavilla. Rakastan huonekaluja, jotka toimivat säilytystilana, se on niin käytännöllinen pienemmille asuinalueille. Täysin. Se on toimiva ja tyylikäs samaan aikaan. Oikein. Pystytilan käyttö hyllyillä voi todella avata myös huoneen. Kyllä. Sen avulla voit näyttää kohteita pitäen samalla lattian puhtaana. Mielestäni koristelaatikoiden lisääminen hyllyille voi myös parantaa ulkonäköä. Se on hieno idea. Se lisää persoonallisuutta ja pitää asiat siistinä. Varmasti. Tutkitaan erilaisia vaihtoehtoja ja katsotaan, mikä sopii parhaiten tarpeisiimme. Oppitunti 26. Halpakaupan löydöt. Kyllä, kävin myös äskettäin halpaliikkeessä. Miten se oli? Olen kuullut, että hinnat voivat olla uskomattomia. Hinnat olivat hyvät, mutta vaatteet olivat hieman osumia tai kaipaamaan. Ymmärrän. Joskus voit löytää helmiä, ja toisinaan ei niin paljon. Täsmälleen. Löysin muutaman hyvän kappaleen, mutta osa ei vastannut odotuksiani. Se on aina uhkapeliä halpamyymälöissä, mutta se voi olla sen arvoista säästöjen vuoksi. Totta. Lisäksi on hauskaa selata ja nähdä, mitä ainutlaatuisia kohteita voit löytää. Olen samaa mieltä. Koskaan ei tiedä milloin löydät jotain todella erikoista. Ja on aina mukava säästää vähän rahaa ostoksilla. Oppitunti 27. Darwinin havainnot. Yhdessä paikassa lähellä Etelä-Amerikkaa, joka tunnetaan nimellä Galapagossaaret, Darwin havaitsi uskomattomia villieläimiä. Kyllä, niillä saarilla oli ratkaiseva rooli hänen evoluutioteoriassaan, eikö niin? Täsmälleen. Hän huomasi, kuinka lajit sopeutuivat ympäristöönsä ainutlaatuisilla tavoilla. Se on kiehtovaa. Se todella korostaa biologisen monimuotoisuuden merkitystä. Täysin. Lajien väliset vaihtelut eri saarilla olivat merkittäviä. Kyllä, ja se oli keskeinen hetki luonnonvalinnan ymmärtämisessä. Varmasti. Nämä havainnot muuttivat tapaamme ajatella evoluutiosta nykyään. On hämmästyttävää, kuinka yksi matka voi johtaa näin syvällisiin oivalluksiin. Ehdottomasti. Galapagossaaret ovat tiedemiesten tiedon aarreaitta. Oppitunti 28. Huoneasetukset. Jos haluat korkeamman kerroksen, yritän parhaani mukaan varata sinulle huoneen ylemmästä kerroksesta. Se kuulostaa hienolta. Nautin näkymästä korkealta, se tekee oleskelusta erityisemmän. Olen samaa mieltä. Korkeammassa kerroksessa oleminen tarkoittaa usein myös vähemmän melua kadulta. Kyllä, ja maisemat voivat olla melko henkeäsalpaavat, varsinkin jos siellä on mukava auringonlasku. Täysin. Uskon, että se lisää hotellissa yöpymisen yleistä kokemusta. Ehdottomasti. Hyvä näkymä voi tehdä matkasta vieläkin ikimuistoisemman. Varmistan, että kirjoitan toiveesi kirjautuessani. Kiitos.
Arvostan todella tätä harkintaa. Ei hätää. Haluan varmistaa, että sinulla on paras mahdollinen oleskelu. Oppitunti 29. Lomapuut. Aidot mäntypuut tuoksuvat hyvältä, mutta täytyy olla varovainen, etteivät ne kuivu ja sytyttäisi tulipalon. Se on totta. On tärkeää pitää ne hyvin kastetuina ja valvottuina lomakauden aikana. Täsmälleen. Kuivasta puusta voi tulla vakava palovaara, varsinkin kun kaikki valot ovat päällä. Kyllä. Tarkistan aina vedenpinnan päivittäin varmistaakseni, että se pysyy tuoreena. Se on fiksu käytäntö. Lisäksi hyvin kasteltu puu näyttää paljon paremmalta ja kestää pidempään. Täysin. Tuoreen männyn tuoksu lisää todella juhlatunnelmaa. Varmasti. Se on yksi suosikkijaksoistani lomakaudella. Kyllä, ja sen koristelu valoilla ja koristeilla tekee siitä vielä erikoisemman. Olen samaa mieltä. On niin hieno perinne kokoontua puun ympärille perheen kanssa. Oppitunti 30. Elämän ilojen juhliminen. Koska, kuten luulen, Emma Goldman sanoi, jos en osaa tanssia, en halua olla osa vallankumoustasi. Tuo lainaus on niin voimakas. Se todella korostaa ilon merkitystä aktivismissa. Täsmälleen. Elämän tulisi olla juhlimista ja onnen löytämistä, vaikka taistelisit muutoksen puolesta. Kyllä. Se muistuttaa meitä siitä, että nautinto ja intohimo voivat edistää pyrkimyksiämme paremman maailman puolesta. Täysin. Ilman iloa kamppailu voi tuntua ylivoimaiselta ja lannistavalta. Olen täysin samaa mieltä. Meidän on pidettävä se henki elossa inspiroidaksemme muita. Varmasti. Asetetaan etusijalle positiivisuuden levittäminen toimissamme. Kyllä, voimme luoda liikkeen, joka sisältää sekä ilon että tarkoituksen. Olen innoissani mahdollisuuksista. Yhdessä voimme saada aikaan eron pitäen hauskaa. Oppitunti 31. Kasvien vaihto. Kyllä, toin pistokkaita hämähäkkikasvistani. Haluaisitko käydä kauppaa? Se kuulostaa hienolta. Olen aina halunnut hämähäkkikasvin kokoelmaani. Täydellinen. Niitä on helppo hoitaa ja ne viihtyvät erilaisissa olosuhteissa. Kyllä. Rakastan sitä, kuinka he tuottavat noita pieniä jälkeläisiä tehden niistä vieläkin erikoisempia. Täsmälleen. Se on hauska tapa jakaa kasveja ja kasvattaa kokoelmiamme. Olen samaa mieltä. Mitä haluaisit vastineeksi? Haluaisin pistokkaan pothoskasvistasi, se näyttää hämmästyttävältä. Täysin. Voin antaa sinulle leikkauksen heti. Mahtava. Olen innoissani nähdessäni, kuinka molemmat kasvimme viihtyvät.